punainen rintama näyttää siltä kuitenkin, että siellä Anttola on tässä vaiheessa, kun Kerimäen Kirkonkylän koulu niukasti ehkä ensimmäisessä vaihdossa ensin. Kerimäki johtaa ja siinä sitten Mertalan koulu 5B näyttäisi ehkä, no ei ole aivan toisella, sieltä näyttää Järven puolelta Sulkava kuutosluokka olevan nousussa. Kerimäen Kirkonkylän koulu ja Sulkavan kuutosluokka tässä vaiheessa kärkipaikoilla, kun mennään 4. osuutta. Sulkava johtaa, mutta nouseeko Kerimäki aivan tasoihin siinä, kun 5. osuus liikkeellä. Sulkava kuutosluokka niukassa johto-asemassa, Kerimäen viitosluokka toisena. Aivan tasoissa Kerimäki, Sulkava ja Kulennoinen kolmantena ja Anttola näyttäisi siinä. Vai onko Mertala 5B? Mertala 5B taitaa olla 4. Kerimäen Kirkonkylän koulun juoksija siellä nostaa joukkueen kärkeen. Aivan tasoissa kuitenkin Sulkavaa. Vai onko Sulkava jopa niukasti edellä? Näyttää siltä. Kulennoinen, Punkasalmi on noussut 3. Ja todella tasainen kamppailu edelleen kärkipaikasta. Siellä vaan katse eteenpäin. Oikeastaan omaa juoksuun, niin silloin Kerimäen Kirkonkylän koulu on noussut tärkeen. Ja Kulennoinen Punkasalmi tuli siihen lähettimelle. Ja onko toiseksi viimeinen osuus? Kyllä. Eli viimeinen poikkien osuus Kerimäen Kirkonkylän kärjessä. Ja Kulennoinen Punkasalmi nousee aivan tasoihin. Ja näin sitten Anttila kappaa.